Kiinnostus sen oman osaamisen ja kasvavan ymmärryksen esille tuomisesta. Rohkeus ja avoimuus jakaa omia ajatuksiaan. Varmuus omien mielipiteiden ja näkemysten kestävyydestä. Ja nämä on arvoja, jotka uskovat ihmisen kehitykseen ja muutokseen. Joo, tämä artikulaatio. Kun me saadaan tämmöinen artikulaation profiilikoulu, mulla on oikein tavoitteena täällä, ja kun me saadaan semmoisia hyvin artikuloivia opiskelijoita, niin nehän pystyy vaikuttamaan, eli sillä artikulaatiolla vaikutetaan ja tehdään toimintaa. Ja tavallaan tämä artikulaatio, nyt kun tämä sosiaalisuus ja jakaminen on niin tärkeä tässä yhteiskunnassa, niin kun me jaetaan, siihen liittyy sitä jakamista ja sitä sosiaalisuutta, se on kaiken perusta. Ja tästä hyötyy sitten kaikki, eli opiskelijat hyötyy, opettajat hyötyy ja työelämä hyötyy. Eli artikulaatiohan liittyy myös sitten, että siellä on monenlaisia näkemyksiä. Siellä on se työelämän näkemys, siellä on se opiskelijan näkemys ja siellä on tavallaan sen koulun näkemys. Eli kyllä tämä on, me haluamme artikulaatioon, profiloitua tähän artikulaatioon ja sitten hyötyä ja me opettajat eteenpäin. Minusta kyllä kannattaisi pitää matalaa profiilia tämän suhteen. Jos me täällä hehkutetaan, että me tehdään tämmöinen, profiloidutaan tämmöiseen artikuloivaksi ammattikorkeakouluksi, me tuotetaan tuonne niitä päällepäsmereitä ja kaikki tietäviä opiskelijoita, jotka vihreänokkasena menee kaikki tietävänä sanomaan, että se kuuluu olla näin. Miten he pääsevät työelämään sisälle? Miten siellä ryhmä ottaa vastaan tämmöisen kaikki tietävän nirppanokaan, jolla on kaikki vastaukset valmiina? No mutta artikulaatiossahan on vain taivasrajana. Siis sehän antaa mahdollisuuden niin syvälliseen uuden tiedon tuottamiseen ja jäsentämiseen. Ajattele sitä tämmöistä uudenlaista welfare mixiä, mitä sosiaalialalla tuotetaan todellakin siinä saumattomassa vuoropuhelussa opiskelijoiden, kouluttajien ja työelämän kanssa. Me luodaan aivan uutta tietoteoriaa. Voidaan sanoa, että nämä vanhat tutkimukset saa jäädä pölyttymään hyvinkin. Ja sitten jos ajatellaan artikulaatiota, niin sehän siirtää arvioinnin ihan toiselle tasolle. Se siirtää arvioinnin todellakin niin, että se on pelkästään vertaisarviointia. Ja enpä nyt voisi olla sanomatta myöskään sitä, että kyllähän se myöskin meidän opettajien rooli siirtää, että voitaisiin ajatella, että osa meistä varmaan pääsee eläkkeelle. Minä olen kyllä aika varovainen tuon vertaisarvioinnin suhteen, että varsinkin sosionomin koulutuksessa, jossa me pyritään saamaan ryhmät yhtenäiseksi, miten he lähtee arvioimaan toisia. He on samaa ryhmää ja opettajat on eri porukkaa, opettajat arvioi, mutta silloin kun opiskelijat on hyvin ryhmäytyneitä, niin miten he voi objektiivisesti arvioida toisia? He pystyvät syventämään ja jäsentämään. Kyllä, minä epäilen tätä. Ja sitten tuossa käytiin keskustelua tai avasitkin siitä, että opettajien sitten me joudutaan tuonne eläkkeelle, niin kylläkään minusta on aika surullista, että me itse teemme itsemme työttömäksi, koska näiden yhteisten polkujen yhteisopettajuuksien voi olla seuraus siitä, että se näyttää sillä, että meillä on tyhjä käynti. Pian joku meistä saa todella kenkää. Joo, ei tässä on nimenomaan mahdollisuus. Tämä on nimenomaan mahdollisuus. Ajatellaan sitä, että niin kuin sosiaalialan työssäkin sanotaan, että pitää tehdä itsensä tarpeettomiksi. Näin me tulemme tekemään myöskin sitten tässä artikuloivassa koulutuksessa. Ja tässä artikuloivassa koulutuksessa, kun me opettajat, jotka olemme pikapuoli eläkkeelle jäämässä, meillä on niin mahtava tietoperusta täällä taustalla. Ja miten me voitaisiin tehdä tätä hiljaista tietoa näkyväksi opiskelijoiden kanssa yhteistyössä, eli ohjaamalla tähän artikulaatioon näitä opiskelijoita. Hei, täällä on kuuman tuolin paikka. Haluatko joku tulla tekemään tälle artikulaatio autenttisen oppimisen elementtinä ryhmälle kysymyksen tai kommentin? Se oli tyhjentää. Mä voisin kysyä sen, että
minkälaisilla digimenetelmillä tai työkaluilla te tätä artikulaatiota vahvistaisitte? Mitä tulee mieleen? Ensimmäisenä tulee mieleen kyllä hyvin avoimet blogiväylät, jotka jaetaan ehdottomasti koko vertaisryhmälle, kouluttajille ja sitten ilman muuta UHR-tunnusten kautta sitten työelämään. Ja pienien kuvien, videoklipsien kautta ja kuvien kautta välittyy tieto. Kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Oletko mä mustassa roolissa? Tässä vaiheessa huomasitte nyt nämä värit, että ihmiset edusti niin näitä värejä, otti kantaa tästä omasta väristään käsin ja nyt mustasta roolista käsin mä haluaisin kysyä sulta, että miltä tuntui niin kun olla tämmöisessä roolissa, mustassa roolissa? Voihan se olla, että ne syvimmät pelot tulee sanoitetuksi, mutta että kyllä se on roolia. Pois sen mustan, niin haluaisitko sä sanoa jotain niin kuin sellaista, mitä sä oikeasti ajattelet tästä? Oikeasti mä kyllä ajattelen ja toteutankin sitä hyvin paljon. Kyllä tuossa, jos joku tämän päivän Annistakin sanoisin, niin kyllä ehdottomasti tuo e-portaalista ja tuo blogin käyttö työharjoittelussa etenkin kyllä innostui siitä valtavasti ja aion kokeilla sitä heti seuraavassa työharjoittelussa. Miltä teistä muista voitte ottaa ne omat värinne pois ja lyhyesti kommentoida, että miltä tuntuu olla tässä roolissa? Mulla oli kyllä helppo rooli. Ihan rehellisesti kertoa näitä tunteita, että on hyvin innostavaa ja rohkaisevaa. Mun oli aika vaikea olla, että kyllä mä ehkä olen vähän virkamiesmäinen sitten otteeltani sitten, että semmoinen oikein vapauttava irrottelu, niin se on ihan helppoa. Eli No, tämä rooli sopii oikeasti. Minun oli helppo olla tässä roolissa.